silti jostakin tuhkan seasta noussut ylös taas. Silti siinä sä kaikkien mukana. Uuden Suomenmaan! Niin mä voin luvata, että aina lopulta sä selviit mistä vaan. Ja ihan todella ei ole rajoja nyt kun tanssitaan. Sä alat vihdoin viimein käsittää, ennen sä tarvii.
sama haamu, viivon loppu on silmien alla. Uskon taas tosi rakkauteen. Paiskata seinään, koko kaupunki mun kentiin. Otsaikkunan ruutuun viimaantuu, sama radio hiljaisuus laskeutuu. Mitä ikinä ootan, se ei tuu. Mä oon huutava ääni, kaatuva puu. Aikoja. Tänä aikana mä oon tajunnut, että miten tärkeää on tää kohtaaminen, musiikin tekeminen tuolla studiossa ja
muualla, niin se ei niin kuin ole tämä sama tunne, mitä me livenä nähdään. Siinä on jotain semmoista aitoa ja mä oon kaivannut sitä tosi paljon. Mutta ollaan varovaisia, eikö niin? Luvataan. Mitäs muuta tässä voisi kertoa teille? Mä oon tehnyt odotellessa näitä kohtaamisia, niin mä oon tehnyt uuden kappaleenkin. Mutta me ei tänään esitetä, se on nyt vielä tuolla jemmassa. Me tehtiin ihan mieletön video ja mä oon ihan innoissani. Ja mä oon tosi iloinen siitä, että me saatiin se tehtyä. Ja jotenkin musta tuntuu, että mä mietin teitä, kun me tehtiin sitä biisiä. Mä ajattelin, että tää on just sitä, mitä me halutaan. Minäkin haluan. Mutta et ei tässä niinku paikallaan ole oltu. Se on mahdotonta. Mutta jotenkin jokaisesta asiasta on kuitenkin iloinen, että tämä on ollut hurjaa, mutta sitten tästä on tullut jotain. Aina hurjista asioista syntyy jotain ihan uutta. Jotain semmoista, mitä sä et oleta. Näin mullekin käynyt, että jotenkin olen silti tyytyväinen. Mutta ihanaa, että mä saan olla täällä. Mulla meni 2 viikkoa opetellessa. Tämä on Juurikkasaari. Mä sanoin Juurikassaari. Noin 2 viikkoa. Ja mä aina korjattiin. Ja nyt mä saan sanoa sen oikein. Ja meillä on tänään vähän tämmönen pienempi kokoonpano, kun te olette festareilla ollut, niin te näette, on taustalakanat, valot, savut, kaikki. Tässä me ollaan alastomana teidän edessänne ilman näitä kaikkia juttuja. Siinä on oma taikansa. Eikö ookin? Musta on erittäin sympaattinen paikka, kun me tultiin tänne. Mä ajattelin, että tää on sympaattinen. Se on aina hyvä asia. Sitten meillä oli vähän semmoinen, me mietittiin 2 biisiä, että kumpi. Mutta sitten me päädyttiin tähän hitaaseen, kauniiseen rakkauslauluun, kunhan mä olen ottanut kulauksen vettä. Jos sallitte, tekin joka vettä välillä. Sitten mennään rakkauden maisemaan. Se ei ole koskaan väärin laulaa rakkaudesta. Liian pahoja
on sen pyörteet. Ilman sua ei jalat ota pohjaa. Syvä on se vesi ilman sua. Kolme muusikkoa, minä ja kaksi muuta. Ja sen bändin nimeksi me ristittiin Trio Kanaria. No en meistä ikinä päästy sinne Kanarialle. Mutta sitten jäi trio, aina kun kolmistaan oltiin Trio Kanaria. No nyt sitten me olemme ottaneet vahvistusta, eli me olemme Fyyra Kanaria tänään. Tässä on neitä neljä muusikkoa. Kosketin soittimessa Petri Ojala. Ei itse asiassa eilen, vaan muutamia päiviä sitten keskusteltiin siitä, että miten ammatti valiutuu. Että miten meistä tulee tietyn ammatin harjoittaja. Petri sanoi, että hän soitti trumpettia. Ja hän mietti trumpetin soittoa niin ihan työnä, mutta se ei oikein tuntunut hyvältä. Niin onneksi hän rupesi soittamaan koskettimia. Mä oon tyytyväinen. Voidaan sitä trumpettia joskus kokeilla varmaan. Ei. Pääsi eroon siitä, joo. Sitten Joni puhuu rumpali, Joni Leino. Hän on joskus nuorena haaveillut skeittiurasta, mutta ei sit kuitenkaan. Mutta ihan rummut sitten otti ja me ollaan oikein iloisia siitä, me kaikki. Hyvä Joni. Voit sä joskus skeitatakin. No sitten Lasse Sakara, kapellimestari, kitaristi. Hänelläkin oli jotain ihme skeittiä. Jotain juttuja, joo. Kaikki niillä oli. Ja hän sitten alkoi soittamaan kitaraa ja me olemme siitä erittäin tyytyväisiä. Ja näin hän valitsi. Sitten meillä on täällä muitakin ihmisiä. Meillä on tuolla Kaisa Niutanen, assistentti. Hän jostain kumman syystä päätyi meidän joukkoon, mutta hyvin päätyi ja kävi oikein hyvin. Hän tuolla näyttelee näin. Hän on oikeasti olemassa, tämä ei ole mielikummitushahmo. Hän on tuolla. Sitten Juha Lehtimäki, monitorit. Mä en nyt kysynyt häneltä, mitä hän nuorena halusi niin kuin tehdä, mutta ei ole niin väliä vai et muista. Okei. Okay. Hän halusi traktorin kuljettajaksi. Hän sanoi, että ei niin väliä, niin mä sanon traktorin kuljettajaksi. Mun ei kannata ryhtyä tulkiksi. Se olisi mulle erittäin huono ammatti. Sitten meillä on Mika Auvinen, Sali Taivas ääni siellä. Ja mä halusin pienenä hammaslääkäriksi. Ja semmoinen tarina on, että mun äiti vei mut hammaslääkäriin ensimmäisen kerran. Ja siihen aikaan kunnioitettiin auktoriteetteja. Hammaslääkäri oli pomo. Mut mä olin semmoinen pikkutyttö, että mä tulin sinne, pelkäsin hammashoitoa, en avannut suuta. Ja ne yritti väkisin saada mun suun auki, en avannut. Me jouduttiin lähtemään pois sieltä, mun äiti häpesi todellakin paljon minua. Ja seuraavan kerran mä tulin, mä olin työstänyt sen ajatuksen, mä avasin suun, kun mä tulin ovesta sisään. Mä sanoin, että musta tulee hammaslääkäri. Tämmönen tarina, mutta minusta tuli sitten laulaja. Näin siinä kävi. Suu on auki edelleen. Nyt kaunis tarina, Seinä Ruusu. Ai vittu. Tää on ihan paras biisi. Thank you.
nainen laittaa tanssikengät jalkaan. Ja sametti ne on, jonka sai hän rakkaan. Kun rakkaastaan joutui hän luopumaan, ei hän suostu tanssimaan, seinäruusuna hänet tunnetaan. Joku sanoo, se on harhaa, olkoon, mutta ilman ne täällä jaksaisikaan. Vielä kerran minäkin tanssia saan, ja silloin pyöri alla vaan. Minä täällä sinua niin kaipaan, vielä me taivaassa tanssitaan. Sinä olet aina mun kotimaa, ei ole vettä rantaa rakkaampaa.
Kiitos. Tässä on matkan varrella tullut tosi tärkeitä kappaleita. Seuraava on sellainen. Se oli semmoinen kahden maailman välillä muutos. Ja mä tiedän, että teillä on monella ollut samanlainen tilanne ja se on ollut tärkeä teille. Vapaa.
luulin, etten osaisi muuta. En enää tunnista itseäni tuosta. Se ihminen on jäänyt menneeseen aikaan. Sun.
Eikö se ole mielenkiintoisia sovituksia? Meillä oli kotona sellainen tilanne, että isä kuunteli jatsia ja klassista. Ja tämmöinen laulaja kuin Ella Fitzgerald. Sitä ei sovi lausua tietyssä promillessa. Onneksi se meni hyvin nyt, kun mä oon kuitenkin töissä. Niin mä kuuntelin semmoista skat-laulua. Musta se oli hirveän hauskaa, kun se laulaja, että ei niinku sanonut mitään, se vaan tämmösiä. Mä perässä matkin sitten, musta se oli hirveän hauskaa. En ymmärtänyt englannista yhtään mitään. Silloin myös lauloin kappale, että that will be the day. Minun suussani se oli dad be the day. Mä oon ollut joku 8, 9, 12, en muista. Joka tapauksessa jatsi jäi mieleen ja meillä on tämmönen yllättävä veto. Muistakaa muuten liikkua, jos teillä on kylmä, niin mulla ainakin, mulla on kuuma siis oikeesti. Ei ole laulaminen laiskan tytön puuhaa. Niin me päätettiin tehdä tällainen jatsahtava sovitus yllättävästä kappaleesta. Mä en nyt kerro, mikä se on, mutta mennään. Kuuntelen sua, sä täydennät mua.
siis aikaisin, mutta liian aikaisin. Toiselta teivusta vuosi hiuksetkin. Minä uskalsin, kun päätä teen sukeltaa. Cool.
tunne ei oo mulle kuuluvaa. Kohtaloita monta on kohdannut, mut rikottuja mä oon rikkonut. Mut niitäkään en enää lähtis muuttamaan. Ei huono onni kai kuuttaa. Tien, se johtaa aina jonnekin. Vasta kun sä tulit minun tarinaan, on jokaisella sivullani tarkoitus. Niistä